Sebastian Juniano da Roseiran sampakoulun poju. Ja tässä voi käydä juttelemassa meidän kanssa näistä meidän tunneista ja tuntitarjonnasta. Ja sitten tuolla on meidän soittimia esillä, mitä meidän bateria soittelee, niin voi tulla testailemaan ja sitten voi askarrella oman tommoisen sambatanssi- ja paperimykeen. Siellä on nyt vähän hiljaista tuolla askartelukojulla, mutta siellä on kyllä väkeä riittänyt tässä. Ja tosiaan meidän tuntitarjonta löytyy tästä paperilta ja toiselta puolelta sitten meidän hinnastoa ja tuntisisällöt sitten täällä. Ja sampakoulu Roseira voitti tänä vuonna Suomen mestaruuden karnevaali sambassa, että siksi me olemme täällä oikein ylpeinä rintarottingilla tuomassa samban ilosanomaa kaikille.